Joo. Kummalla puolella tiellä? Tossa mentiin just ohi. En mä huomannut mitään. Minähän sekä... Tuossa kaiteen takana. Joo, mä näen. Oho. Täytyis varmaan jo vähän hiljentää. Sulla noin letkana, että voi olla, että tuossa oli äsken porolytelmä, että noin hidasti. Niin on. Kato tuolla, onkohan toisen ukon se saari? Just Jape sanoi, että siellä on virus. Ei oo toivia. Silloin kun talvella, taikka käytiin silloin aikaisemmin, niin nämä kivikot oli Täällä on ihan silmiin pistävän kivi. raukkia. En tiedä, voi ne olla yhteydessä maihinkin nää, mutta tää on niin repaleista. Nää voi olla ihan järviä tässä, kuule ihan muita järviä, ettei tää olisi Inaria. On tää Inarijärvi. Se vanha tie on kato mennyt tuolla. Joo. Silloin kun me 70-luvulla mentiin, niin me mentiin tuolta. Ettei tää on ihan erilaista, silloin oli sellaista vielä enemmän niin kuin erikoista. Kun nuo tiet meni tulpaan niin kuin mutkitteli. Tässä voi olla. Tuo tuli melkein meidän kanssa. Ei oikein tykkää noista jyrkistä maa. Eikö tuo auto mennyt meidän? Mä muistan yhtään. Tai kun muistuttiin ensin jostain sisämainen ja... Täh? Aika hieno levähdyspaikka. Oh. Kirakkajoki. Ai jumma. Tässä on joku hirveä pyörry. Sieltä tuli putkessa vesi tuolta alta, Ai joo. koska se tolla lailla pyörteili tossa. Katso tossa. Voi vitsi. Tässä ei voi ton vesistön takia poroja ollakaan, kun tässä ei ole maayhteyttä muualle paljon.